hirveä hampaton läski tuossa sai vanilähetyksen ja noisen tarkoitus tässä nyt aukasta. Ja tämä on tullut Väinöltä tuota Pirkanmaan suunnilta. Joten ruvetaanpas nyt kurkkaamaan, mitä paketissa on. Sieltä auki ja täällä on Jumjum-nuutelia. Jumjum-asian suisine. Peepi. Joo, en oo Jumjumia koskaan maistanut. Ja sitten täällä on erillinen puusukka. Täällä näyttää olevan karkkiheppejä. Karkkiheppiä sieltä ja sitten täällä on Rain Blastersseja erilaisia. Ne on ihan mukavan kirtsakoita särmällejä. Ja mitä täältä sitten tulee? Pepero Golden Runsy. Peanut et presseli. Hyi pähkinäjuttuja. Eipä ole tämmöisiäkään tullut vastaan missään. Top of the pop. Hot pepper. Popcornia. Popcorni ihan kiva. Mikä täällä sitten? Täällä on elokuva. Nostakaa Titanikki. Reiste Titanissi. Joo, ei ole tullut katsottua tätä. Se pitää katsastaa jossain vaiheessa. Joo, täällä on sitten Spider-Manni peli. Pääsee hämyhäkkeilemään. Kovasti. Ja sitten täällä on as in great unity. No ei taidakaan olla yhtään Assassin's Creed-peliä. Niin ihan kiva, pääsee tuotakin testaamaan. Kiitoksia Väinölle, tämä oli oikein mukava lähetys. Oli peliä ja elokuvaa ja maisteltavaa. Kiitoksia kovasti ja mulle saa muutkin lähettää vanipaketteja. Osoitetiedot on siellä kanavan tietoja välilehdellä. Mutta niin jotta lähetyksen aukaiseminen ei olisi liian hirveellistä, niin nyt on pieni Mads Ross Reen Apple. Tekipäs se höpyä. Noin. Okei, hyvää tiistaipäivää kaikille. Se on morjes.